Yritykselle kertyy toiminnan aikana monenlaista omaisuutta. Työvälineet on vakuutettu ja tietokoneiden tietosuojasta on huolehdittu, mutta olethan huolehtinut myös aineettomasta omaisuudestasi. Kaikki se arvokas ja ainutlaatuinen, mitä yrittäjä tai yrityksen työntekijä on työpäivän aikana saanut aikaiseksi, vaatii omaa huolenpitoaan. Nyt puhutaan siis immateriaalioikeuksista ja asiantuntijana meillä on juristi Olli Paavola Paavola Legalsista. Moi Olli. Moikka. Tämä video on tuotettu osana E-Rural Resilience-hanketta, jota rahoittaa Interreg Baltic Sea Region. Mutta aloitetaan nyt ihan perusasioilla. Miten immateriaalioikeudet on? Kyllä. Joo, eli yrityksillä on niin kuin paljon tällaista materiaalista omaisuutta, työvälineitä ja tuotteita, mutta sitten immateriaalioikeus on niin kuin aineetonta omaisuutta, että ideoita tai innovaatioita tai luovia teoksia tarkoitetaan sillä. Se oikeus siinä niin tarkoittaa yksin oikeutta sitten näihin aineettomaan omaisuuteen, eli mahdollistaa sen, että tämä yksin oikeuden haltija pystyy sitten muita kieltämään sen käytön ja pystyy niin kuin, ikään kuin taloudellisesti hyötymään näistä aineettomasta omaisuudesta. Okei. No minkä takia immateriaalioikeudet on niin tärkeitä yritykselle? Luo turvaa niin kuin kilpailulta, eli pystyy niin kuin kieltämään sitten muilta vastaavanlaisen aineettoman omaisuuden hyödyntämisen. Mm-hmm. Mutta sitten myös ne on niin kuin, etenkin niin kuin brändirakentamisen ja yrityskuvan kannalta hyvin tärkeitä yritykselle. Sitten myös juuri toi taloudellinen hyödyntäminen, eli pystytään sitten niiden sen omaisuuden avulla niitä voidaan lisensoida ja saavuttaa sillä sitten tuloja yhtiölle ja sitten myös niin kuin etenkin kasvuyhtiöissä, niin että immateriaalioikeudet on asianmukaisesti suojattu, niin sitten on ehkä helpompi saada vähän rahoitustakin sijoittajilta. Okei, monta tärkeää pointtia. Joo. Joo, mennään vielä yksityiskohtaisemmin siihen, että mitä eri immateriaalioikeuksia on olemassa. Joo, eli perinteisesti jaetaan niin kuin teollisoikeuksiin ja tekijänoikeuksiin, eli tekijänoikeudet on tällaisia niin kuin suojakirjallisia, taiteellisia teoksia, ja sitten on näitä teollisoikeuksia ja sitten esimerkiksi patenttia ja tavaramerkkejä, niin tavallaan jaetaan perinteisesti noihin lohkoihin, mutta voidaan lähteä vaikka ihan toiminimestä, eli yrityksellä, yhtiöllä on toiminimi, joka sitten erottaa sen niin kuin muista yrityksistä ja sen toiminimen suojan yleensä saa sillä, että rekisteröi yhtiön ja sitten se tarkoittaa sitä, että muut yhtiöt ei voi käyttää samanlaista toiminimeä siinä toiminnassa, että se luo sen yksin oikeuden ja pystyy sitten kieltämään muita käyttämästä samaa nimeä. Okei, tekee sun yrityksestä ainutlaatuisen nimestä. Kyllä. Joo. No sitten tekijänoikeudet. Joo, ja tekijänoikeudet, mitä tuossa ehkä vähän tulikin, suojaa juuri kirjallisten ja taiteellisten teosten luojia ja se on aika laaja, että oikeastaan kaikki luovat ilmaisut, missä muodossa tahansa, niin voi olla tavallaan niin kuin tekijänoikeuden kohteena. Että esimerkiksi ohjelmistoala, se on yksi esimerkki ja siinä ehkä niin kuin hyvä se tiedostaa, että yritykset ei niin kuin vaikkapa omista sitä koodia, mutta niin kuin heillä on tekijänoikeus siihen aineistoon, niin sitä voi, se on niin kuin tärkeä hahmottaa vaan. Okei. Okay. Mutta se on niin kuin ehkä mitä tekijänoikeus pitää sisällään. Joo. Ja sitten tulee tavaramerkit. Joo, tavaramerkki, eli se on niin kuin tunnusmerkki, joka yrittää erottaa siis sen yrityksen tavarat ja palvelut muiden yritysten tavaroista ja palveluista. Eli esimerkiksi logot, muut merkit, sanat, isku, tällaiset lauseet, tällaiset voi olla niin kuin tavaramerkkejä. Okay. Niin,
Ne on niin kuin etenkin brändin rakentamisen kannalta oleellisia. Okei. Joo, patenteista jo vähän mainittitkin, mutta kerrotko vielä vähän tarkemmin, että mitäs ne sitten on? Joo, kyllä. Eli patentit taas sitten suojaa niitä keksintöjä. Voi henkilöllä tai yrityksellä olla joku tekninen ratkaisu johonkin ongelmaan ja se on joku tietty menetelmä, millä sitten eli patentilla sitä suojataan ja siinä edellytyksenä on se, että se täytyy olla joku uusi se ratkaisu, se patentti ja se ei saa olla niin kuin vielä mikään julkinen eikä sillä lailla niin kuin alalla. Se pitää olla niin kuin alalle uusi tapa tehdä ja ratkaista joku tekninen ongelma. Ja sen pitää olla myös niin kuin sillä lailla toistettavissa ja käytettävissä ikään kuin. Niin kuin noi on vähän sellaisia edellytyksiä, mitä niin kuin patentille täytyy olla, mutta niin kuin patentin osalta on niin kuin erityisesti huomioitava, että se on aika niin kuin se hakemus on niin kuin tekninen, eli siinä niin kuin täytyy tai hyvä olla niin kuin tekninen asiantuntija ja sitten myös mahdollisesti juridinen asiantuntija niin kuin apuna siinä hakemuksen laatimisessa, että se vähän niin kuin poikkeaa ehkä muista immateriaalioikeuksista ton haastavuuden kannalta. Mutta ja siinä myös samalla huomioida tämä alueellinen käyttö, että miten kansainvälisesti toimii tai halutaan saada sille suojaa. Joo, okei. Okay. Sitten mallioikeudet. Joo, mallioikeus sitten taas suojaa niin kuin jonkun esineen ulkomuotoa, että esimerkiksi voi olla joku tuolin tietty muoto, niin se voidaan suojata siitä muoto, mutta ei niin kuin tavallaan sitä itse teknistä ratkaisua, vaan se ulkomuoto. Joo. Niin se on niin kuin mallioikeus. Okei. Okay. Ja sitten vielä tietysti liikesalaisuudet on ehkä omalla laillaan myös immateriaalioikeus. Joo, no se on sillä lailla ehkä niin kuin katsotaan tavallaan väliinputoajaksi. Että se ei niin kuin täysin ole immateriaalioikeus, mutta kuitenkin niin kuin pidetään, eli liikesalaisuudella niin kuin tarkoitetaan jotain salaista tietoa ja katsotaan, että sillä on niin kuin jonkinlaista taloudellista arvoa siinä liiketoiminnassa ja sitä pyritään salaamaan sitä tietoa. Että se niin kuin erottaa immateriaalioikeuksista sillä, että se ei niin kuin tavallaan luo niin kuin yksinoikeutta siihen niin kuin taloudelliseen hyödyntämiseen samassa merkityksessä kuin muut, vaan niin kuin estetään sen salaisen tiedon oikeudeton hankkiminen ja käyttäminen. Okay. Ja tuohon voidaan lisätä, että liikesalaisuuksia voi olla esimerkiksi Coca-Colan resepti tai joku hajuveden tarkka kemiallinen koostumus voi olla, reseptitiedot, myynti, hintatiedot, liikesopimukset, niin ne voi olla liikesalaisuuden alla katsottavia tietoja. Okei. Meinasin kysyäkin, koska tässä hankkeessa on kyse paljolti pitkälti ruokayrityksistä ja mietin, että miten on vaikka, jos mä teen maailman parasta mansikkahilloa, että kyllä, se on liikesalaisuus kyllä, sitten, kyllä. Että miten mä sen teen. Kyllä, että se voi sitten tulla kyseeseen ja sit siinä ehkä niin kuin hyvä huomata, että niin kuin jo lainsäädännön tasolla hyvin paljon niin kuin liikesalaisuudesta tulee, että turvataan sitä oikeudetonta tiedon hankkimista ja niin rikoslaillakin myös säänneltyä sitten työsopimuslaissa, eli työsuhteessa työntekijöiden niin kuin miten pitää salassa tietoja, niin sieltä tulee sääntelyä, mutta sitten sitä voidaan ulottaa sitä suojan sisältöä tai vaikutusta myös erilaisin salassapitosopimuksiin, että esimerkiksi työntekijällä on vaikka työsuhteen aikana niin kuin salassapitovelvollisuus tietyistä asioista, mutta sitten salassapitosopimuksella sitä voidaan jatkaa vielä niin kuin työsuhteen päättymisen jälkeiseen aikaan tai muutenkin voidaan laajentaa sitä salassa pidettävää asioiden
määritelmää. Aivan. Joo. Se on eri sopimuksella. Okay. No jos mä nyt olisin yrittäjä ja lähtisin miettimään, hoksaan tässä nyt, että vitsi, että mun pitää ottaakin näistä mun, pitää näistä mun oikeuksista parempaa huolta, niin mistä pitäisi niin kuin lähteä liikkeelle? No joo, kyllä siis no, jos ihan lähettää sieltä fundamenttitasolta, niin on hyvä niin kuin eka saada sellainen kuva, että mitä niin kuin nämä oikeudet on ja niin kuin ymmärtää, hahmottaa se oma niin kuin liiketoiminta ja yritysympäristö, että onko niin kuin siinä sulla tarvetta näille oikeuksille ja sitten huolehtii niin kuin asianmukaisesta suojaamisesta, eli rekisteröidä oikeudet, niin siitä niin kuin lähtisin ainakin liikkeelle. Joo. No miten se rekisteröinti käytännössä tapahtuu? No joo, eli kansallisesti patentti- ja rekisterihallitukselle tehdään sellainen rekisteröintihakemus ja siinä sitten pitää olla hyvin tarkkaan tietenkin itse mietittynä jo, että jos on esimerkiksi tavaramerkki, että minkälainen se on tai se mallioikeus, niin siitä yksityiskohtaiset tiedot tai patenttihakemus, niin pitää olla hyvin paljon sitä teknistä tietoa siitä, että mitä sillä niin kuin tavallaan suojataan ja näin edelleen, niin hyvät niin kuin, alkuselvitykset joutuu tekemään jo ennen sitä hakemusta ja sitten miettiä sitä kansainvälistä ulottuvuutta, että haetaanko sitten laajemmin sitä suojaa. Okei. No onko se sillä selvä, kun mä kerran sinne sen rekisteröin vai pitääkö tätä asiaa jotenkin ylläpitää? Joo, kyllä täytyy niin kuin muistaa se, että niin kuin ne on voimassa tietyn aikaa, että muistaa se voimassaolo, miten kauan eri immateriaalioikeudet on voimassa ja sitten niihin saattaa liittyä tietynlaisia maksuja, mitä pitää suorittaa, niin niiden maksaminen ja sitten tietenkin sun täytyy valvoa niitä sun oikeuksia, että se ei niin kuin tavallaan automaattisesti tapahdu, vaan sun pitää olla tietoinen markkinasta ja sun kilpailusta, että katso, että muut ei niin kuin loukkaa sun oikeuksia. Okei, eli sillä rekisteröinnillä ei vielä hoida sitä, että joku brändipoliisi vahtia mun puolesta vaan. Että. Joo, sille ei vielä täysin voi nukkua molemmat silmät kiinni. Okei, joo. No voiko niitä immateriaalioikeuksia jotenkin hyödyntää taloudellisesti? Tai joo, se on niin kuin hyvin tavanomaista, että esimerkiksi lisensoidaan oikeuksia ja niin kuin hyvin tunnettua vaikka joku Nokia, joka hyvin paljon lisensoi niiden immateriaalioikeuksia ja sitä kautta saa merkittävää niin kuin tulovirtaa. Se on esimerkiksi keino tai myydä niitä oikeuksia. Tässä on tullut aikamoinen kattaus. Voisitko vielä kerrata tärkeimmät pointit, että mitä ne immateriaalioikeudet on ja kuinka nyt pitää niistä huolta? Kyllä, joo. Eli aineeton omaisuus, suuttavat immateriaalioikeudet ja on niin kuin keskeistä huolehtia ensinnäkin se, että tiedostaa mitä ne eri tavaramerkit ja patentit ovat ja rekisteröi ne asianmukaisesti, mutta myös sitten muistaa sen jälkeen valvoa markkinoilla tilannetta ja kilpailua ja reagoida sitten, jos huomaa, että niitä oikeuksia loukataan, niin sitten puuttua siihen toimintaan. Joo. Hei, kiitos Olli. Tästä tuli kyllä tosi tiivis ja hyvä tietopaketti siitä, mitä immateriaalioikeudet on ja miten niistä huolta pitää. Ja nyt vaan jokainen huolehtimaan omankin yrityksen asiat kuntoon. Kiitos.